Vuonna 2012 kuuden tuskaisen jQueryn parissa vietetyn vuoden jälkeen päätin vihdoin opiskella AngularJS:ää. Selainten fronttiteknologiin oli tulossa uusi aalto, enkä minä ajatellut jäädä rannalle. Jotkut kollegoistani hehkuttivat Angularia melko kovaäänisesti, joten se tuntui luontevalta valinnalta. Angularin dokumentaatiossa oli esimerkkisovellus To-Do-listasta, jossa oli lisää, muokkaa ja poista toiminto, datan ja eventtien sidonta koko pakettiin. Aikaisempaan verrattuna se tuntui mahtavalta. Olin juuri hieman aiemmin saanut valmiiksi ensimmäisen WebSocket-sovellukseni. Tajusin, että voin yhdistää nämä kaksi ja tehdä maailman parhaan ostoslistasovelluksen. Koska eri ruudut eri laitteilla pysyisivät aina synkronissa, voisimme puolisoni kanssa lähteä kaupassa eri suuntiin ilman riskiä tuplaostoksista. Olemme käyttäneet tätä alun perin kieliposkella tehtyä sovellusta käytännössä viikoittain siitä lähtien. Tosin se ei ole aivan sama sovellus enää, sillä olen tehnyt vuosittain siihen lukuisia uusia ominaisuuksia ja parannuksia ja ainakin 3 täydellistä uudelleenkirjoitusta eri alustoilla. Pääpaino onkin aina ollut oppimisessa, ei niinkään uusissa ominaisuuksissa. Taustalta löytyykin ainakin 3 erilaista backend-ratkaisua, tietokantoja, tilanhallintaa ja niin edelleen. Viime viikolla olin laatimassa asiakkaalle tarjousta tekoälyllä varustetusta sovelluksesta. Vaikka tiesinkin, että meillä on kaikki tarvittava kyvykkyys laatia sovellus, minua hieman häiritsi se, että minulla ei ole omakohtaista kokemusta tästä kyseisestä teknologiasta. Niinpä kaivoin vanhan luotettavan ostoslistani esiin. Kun puhun tekoälyllä varustamisesta, tarkoitan, että ohjelman perustoiminnallisuudet pysyvät samana, mutta sitä voi komentaa luonnollisella kielellä, kuten esimerkiksi tässä ostoslistan muokkaaminen. Vaikka tässä sovelluksessa AI:n käyttöliittymänä on tekstikenttä, useimmissa laitteissa on nykyään puheen tunnistus, joten haluessaan sovellukselle voi myös puhua. Ehkä ensikuulemalta ei kuulosta suurelta innovaatiolta sanoa, että lisää 3 omenaa ostoslistaan. Mutta jos sanonkin, että lisää kaikki ainekset, mitä tarvitaan balkanilaiseen shopska-salaattiin, tai että ruksaa pois kaikki maitotuotteet listalta, niin ehkä nämä hyödyt alkavat avautua. Ihmiset alkavat odottamaan tämän kaltaista älykkyyttä kohta kaikilta sovelluksilta. Suosittelenkin ottamaan näköalapaikan tekoälyn parissa.